Moikka, olen Pauliina Puhakka, yhteiskuntatieteilijä ja viestiä. Tällä hetkellä työskentelen sisällöntuottajana ja vastaan esimerkiksi tämän Akadeemian kauppahallin somekanavista. Tällä hetkellä vastaan 8 eri sosiaalisen median kanavan sisällöntuotannosta, strategisesta suunnittelusta sekä niiden markkinoinnista. Tämän lisäksi tuotan myös materiaalia verkkosivuille, uutiskirjeisiin sekä olen mukana lehden toimituksessa. Ymmärrän ja osaan hallita isoja kokonaisuuksia, mutta minulla on myös 5 vuoden kokemusta erinäisistä viestintätehtävistä, muun muassa sosiaali- ja terveyspoliittisen viestinnän parissa sekä nuorten terveysasioiden viestimisestä. Minulle on tärkeää kohdata ihmiset aina ihmisinä, ja yhteiskuntatieteilijänä minulle merkittävintä on se, millainen vaikutus työlläni on yhteiskuntaan. Vapaa-ajalla tykkään urheilla monipuolisesti, ja minut löytääkin aina tenniskentältä, tai sitten kuntosalilta, tai sitten täältä Lauttasaaren lenkkipoluilta, jossa yritän kouluttaa meidän 7-kuukautista koiranpentua Elmoa. Olisipa ihanaa tutustua lisää ja päästä tekemään yhdessä merkittävää työtä.